Muovileluponit olivat 80-luvulla lasten parissa suuri hitti. Ponit ovat tehneet nyt uuden tulemisensa Friendship is Magic eli ystävyyden taikaa piirrossarjan myötä. Myös Kristian ja Outi tykästyivät sarjaan heti alkumetreillä. TV ja netti suoltaa nykyään niin paljon sitä kaikkea väkivaltaa, paskaa, roskaa ja tätä vihapuhetta sun muuta. Niin on kiva, kun on tämmönen värikäs paskaa sarja, mikä ystävyyteen ja hyviin arvoihin keskittyy. Se on niin elämänhaluna ja semmoinen niin piirteä ja ihana sarja, että se on hauska ja liikuttava ja se on vaan niin hyvä. Ponisarjaa seurataan netissä. Lisäksi ponifanit eli ponittajat tai ponibrowniet järjestävät ponimiitinkejä, kirjoittavat omalla ponifoorumillaan, pitävät poniradiota, kirjoittavat ponitarinoita ja tuunaavat ponifiguureita. Mä oon itse maalannut nämä kuviot tälle ja sitten laittanut uudet hiukset. 200 Outi-lelua omistava poni on yksi harvoista ponisnaittajista, sillä suurin osa miespaneista on ponia. Näkemiin. Näkemiin.